Joo, tässä taas. Hmm. Eri aikoina, eri paikoissa ihmiset on käynyt väittelyitä eri ideoista ja eri näkemyksistä. Joskus tämä menee hyvin, mutta joskus, jos toinen osapuoli tai molemmat päättää, että tämä näkemys ei mene nyt toiselle läpi tai toinen ei halua uskoa, siirrytään väkivaltaan. Tähän on aika yleistä. Meidän yhteiskuntamme, nykyinen, Suomessakin, pohjautuu väkivaltaan, jossa rupeat käyttämään väkivaltaa jossain muussa yhteydessä kuin jossain sovitussa urheilutapahtumassa tai dojolla tai jossain muissa kamppailutilanteissa, jossa on hyväksyttävä ja valvonta ja säännöt. Ja valtio rupeaa kiinnostumaan. Tässä tapauksessa valtion väkivaltakoneisto. Poliisi, armeija, tulli ja vastaavat. Ne ei tykkää, että joku muu käyttää väkivaltaa niiden lisäksi. Tämä on loogista. Väkivaltamonopoli pitää säilyttää jollakin taholla. Se, kenellä se on, no, se riippuu ihmisistä, ketkä on ympärillä ja hyväksyy sen. Suomessa on hyväksytty, että se on se poliisi ja armeija. Niillä on tälle väkivaltakoneistolla on tietyt säännöt ja koodisto, jota kaikki odottaa, että noudatetaan ja jota valvotaan. Sinänsä loogista ja yhteisesti hyväksyttyä. Mutta joskus myös väkivallan uhka ja muu muuttaa tätä järjestelmää. Varsinkin murroskautena, joka itse asiassa on nyt. Maailmalla on jo monta maailmaa, jossa väkivallalla voidaan muuttaa mielipidettä. Katsokaa vaikka sen, nythän puhutaan siitä edelleisestä Saudi-Arabian tekemästä palottelumurhasta, jossa niin taitaa olla. Jossa eräs toisin ajattelija päätettiin pistää pois päiviltä ja saatiin hiljaiseksi. Tai kuten Venäjällä. Myös pistetään hiljaiseksi, mutta myös toisin ajattelijoita, että vähän muista hankalia, niin lyllää syytteillä pedofiliasta. Sinänsä hyvä tapa hiljentää. Mutta kumminkin. Perusjuttu aina pohjautuu siihen väkivaltaan. Myös Suomessa tätä esiintyy. Oikeisto, vasemmisto, väkivaltaa. Tosin jossain tapauksessa jotkut sanoivat, että vasemmisto on toistaiseksi ollut väkivaltaisempi. Ongelma on tässä väkivallassa aina se, vaikka sillä saat sen oman asian ajettua läpi. It doesn't about who's right or wrong, it's about who's left. Eli jos sä oot viimeinen, joka tyyppi, joka seisoo, sun sana on laki. Tässä eri ideologiat kuin taistelee, mutta ongelma on siinä, että sä käytät väkivaltaa. Jossain vaiheessa, jos toinen osapuoli onkin tarpeeksi vahvempi, hän hakee kaverinsa ja sitten tulee uutta väkivaltaa. Yleensä tässä vaiheessa poliisit puuttuu asiaan tai muuta. Mutta pelkkä väkivallan uhka tai muuta voi riittää tekemään tämän. Esimerkiksi Ruotsissahan se nähdään, että surullisen kuuluisat jotkut lähiöt, niin siellä on toiset tyypit, joilla on väkivaltamonopoli. Ja ne ei halua, että poliisi tai kukaan muu tulee sinne pitämään sitä väkivaltaa. Heidän tarkoitus on pitää se oma väkivaltamonopoli, jolla he voivat hallita paikkaa. Loogista. Ja samoinhan on siinä armeijat ja muut, niin kuin on, katsotaan, sodat taistellaan, niin jos sä voitat sodan, niin no, sitten sinä määrittelet, mitä toinen tekee. Tämä on normaalia ja tapahtuu. Eriten mua Suomessa koskettaa se poliittinen väkivalta. Amerikassahan oli nyt taas se pommijuttu ja siellähän on hyökkäyty vähän puoli ja toisin toisten kimppuun. Tosin, nyt on hieman tutkittu eri tutkimustulokset, jokainen voi löytää ne netistä. Itse ei voi laittaa linkkiä, koska mä pelkään, että EU-lainsäädäntö, jos mä laitan linkin, niin se vaatii, että mun pitää korvata se jossain vaiheessa, että minä en niitä nykyisin laita. Ihan siitä syystä. Kumminkin. Eli Trumpin kannattajien kimppu on käyty. Tätä niin harvemmin ei niin hirmuisesti puhuta, mutta niin on käynyt. Nyt alkaa jossain vaiheessa, että tarpeeksi kun tätä tekee, niin siihen ruvetaan vastaamaan. Oikeista väkivalta.
Ja samoin eri uskonnolliset ja islamilaiset piirit on siirtynyt väkivaltaa. Tätähän nähdään hyvin paljon Euroopassakin nyt. Kumminkin. Väkivallalla saadaan tuloksia. Kaikki muistaa muutamia esimerkiksi peruskoulusta. Muutamia tarinoita oli se, että joku pikkutyttö tai pikkupoika sanoi, että joku kiusaaja hakkasi sitä. Seuraavana päivänä kiusaaja pyyski anteeksi. Kävi ilmi, että tämän lapsen isoveli oli sattunut kuolemaaten. Mitään sanomatta se oli lähtenyt, etsinyt kiusaajan ja no, hieman oikaissut tätä kiusaajaa väkivallalla. Sen jälkeen tässä ymmärretään, että toisin sanoen, jos sinä loukkaat tuota, sä oot niin pahasti turpaas, ettei kannata. Siinä on vaiheessa ymmärtää, okei, jos mä nyt teen kosken tuohon tyyppiin ja teen pahoinpitely, mä saan pahemmin turpaan joltain toiselta. Tässähän on tapauksia, että joku pikkutyyppi, se ystävystyy koulun ilkeimmän tai isoimman tyypin kanssa. Jos joku muu tuli kiusaamaan, isoin tyyppi ei tykännyt siitä, homma käy. Tämähän on eläinmaailmassakin ihan normaalia. Eli väkivallalla saa tuloksia, vaikka sitä ei haluta myöntää. Jossain päin maailmaa, esimerkiksi jotkut ryhmittymät, ne on niin vahvasti aseistautuneita, että kukaan muu ei pysty kiistämään niiden valtaa. Tai se on hyvin vaikeaa, joten ne voi omalla alueellaan vaikuttaa hyvin, hyvin paljon, mitä tapahtuu. Esimerkiksi se Meksikon karavaani juttu, siinähän on taustalla se, että iso karavaani, joka menee nyt yrittää siis päästä Amerikkaan, en tiedä onnistuuko. Kato, kun aiemmin, kun ihmiset meni pienissä määrin, eri kartellit, sä et päässyt rajan yli, elleet maksanut kartellille. He vahti. Kuule, kuka ilmaisista yksityisyrittäjistä ne ei tykkää? Tai kilpailevista yrityksistä. Jos sä yritit mennä ilman kartellin lupaa rajan yli, Meksikossa saadettiin surmat. Ja sen takia, ja puhumattakaan muita hyödynnöistä, naisistahan 8% sanotaan, että joutuu seksuaalisen väkivallan uhriksi, kun ne yrittää Keski-Amerikasta tai Etelä-Amerikasta kävellä aina Meksikoa asti. Karu tilanne. Vanhemmat antaa niille ehkäisy ja raskauden keskitys tabletteja mukaan. Aika karua sanoisin. Sen takia iso joukko, koska se pystyy ehkä puolustautumaan roistojoukkoja vastaan. Tai niitä rikolliskartelleja ja muita teoriassa. Saa nähdä, miten onnistuu. Mutta tietenkin sellainen iso joukko herättää huomiota, niin kuin tässä nyt on käynyt. Niin sitä yritetään pysäyttää jälleen kerran väkivallalla tai sen uhalla. Ja he vastaa siihen omalla väkivallalla ja uhalla. Tuloksia saa. Lopulta voittaja on se, jolla on suurempi väkivaltapotentiaali. Tämä aina toimii. Ei tässä nyt mitään uutta auringon alla, mutta useimmat ihmiset ei halua myöntää tätä. Se on siinä se aina riskinä, että jossain vaiheessa väkivaltaa ruvetaan käyttämään. Yleensähän sanotaan, että väkivaltaa ja ratkaisu koska, ja pahuutta, koska hyvät ihmiset ei tee mitään. Tietyllä tavalla totta. Mutta siinä on myös se, että jokaisen oman puolen väkivaltaa ruvetaan hyväksymään. Ihmiset vaikenee, koska ne katsoo, että tämä väkivalta on hyväksyttyä. Tai minä en olisi sitä vastaan. Katsoo vaikka islamista maailmaa. Siellä jotkut ääriliikkeet tekee jotain, mutta sitä ei tuomita. Osa ihmisistä ei ajattele, olkoon, minä en sotkeudu, liian vaarallista, minä en halua kuolla. Tai osa ajattelee, että se on hyväksyttäviä, koska siinä loukataan jotain. Esimerkiksi karuin tapaus oli kai siinä Pakistanissa, jotain syytettiin Koranin häpäisystä, vaikka niin ei käynyt, niin se lynkättiin. Ja se on myös hykkätevä syyte eri tahoille, että jos joku on hieman vaikea, niin väännetään tällainen, niin sosiaalinen media hoitaa sen pois päiviltä. Tällä tavalla myös saadaan ihmiset vaikenemaan. Sosiaalisella medialla sinut malataan niin kuin väärän ajattelijaksi, jolloin joukko tai muoppi, lynkkäysjoukko käy kimppuun. Ja kukapa sitä haluaa. Sitä vastaan on vaikea puolustaa, vaikka olisikin oikeassa tai muuta. Mutta mielikuva jää, ja sitä on hyvin vaikea korvata. Toisin sanoen, väkivallalla ja väkivallan uhalla saadaan tuloksia. Niin se vaan. Tässä kaikki. Jatkoa.